Miesten pesäpallomestaruus ratkesi viikko sitten. Tänään oli sama mahdollisuus naisten puolella. Ikalinen voitti ensimmäisessä loppuottelussa Viinijärven, mutta mestaruuteen vaaditaan 2 voittoa. Ikalinen kestikin hyvin tuon ensimmäisen ottelun tuomat paineet. Tarmottaret pelasivat todella vapautuneesti ja johtivat ottelua toisen vuoron jälkeen jo numeroin 5-0. Joukkueen ratkaisupelaajat Päivi Lähteenmäki ja Anne Nurmela löivät molemmat kunniajuoksun toisessa vuoroparissa. Tauolla Ikaalisten Tarmon johto oli 7-2. Lopullinen ratkaisu tuli 7. vuorossa, jossa Ikaalinen teki 4 juoksua ja ottelutilanne oli jo 11-2. Ikaalisten Tarmon lyöntipeli oli koko ottelun ajan todella monipuolista ja vaihtelevaa. Ottelun yksi ratkaisijoista oli Tarmon kapteeni Anne Nurmela. Nurmela löi ottelun ratkaiseen läpilyönnin toisessa vuoroparissa ja pelasi myös ulkona erinomaisen pelin. Kun 9 vuoroparia oli pelattu, numerot olivat Ikaalisten Tarmolle 12-4 ja Ikaalisten Tarmo voitti Suomen mestaruuden näin voitoin 2-0.